Ja meikäläinen huutelee tässä vaiheessa, että erittäin hyvää päivää ja tervetuloa Kallion Akateemisen Pano-yhdistyksen Vappuradioon. Toivottavasti teillä jokaisella on vähintäänkin yhtä mukavaa ja kaunista päivää kuin mitä meikäläisellä on. Mulla on studiossa ehkä 3 Suomen kauneinta ihmistä ja huikkaa. Hyvää päivää kaikki henkilöt. Mitä kuuluu? Mikä fiilis? Minkälaisia meissinkejä? Hyvää Päivää. Mä oletan, että me ollaan nyt niinku livessä. Joo, nyt se on niinku... Hei! Ensimmäinen Kapäryyn Vappuradio-lähetys. Otetaan sille tosta Vapun ensimmäinen. Oi herra, mitä sulla juotava. on siellä? Tiedättekö mitä? Mä unohin ihan kokonaan, koska mulla on mahdollisuus ottaa vastavalmistunutta kiljua. Ja tää kilju on siitä kaunista, että se on oikeesti niinku... Se on sitten silleen niinku pikkasen parempi jetti. Mä käyn hakea sen nopea. Mä käyn hakea tuolta jääkaapista kans yhden Saandelsi. Hyvä idea. Kattokaa mikä se on. Mulla on muuten kiljua. Yes. Onko muuten pikkasen paljon parempi? Laitan se makaamaan. Se näyttää vähän siniseen menevältä. Siis se on tää lasi, koska tää lasi on silleen vähän niinku en mä tiedä. Oisko se lasi? En mä tiedä mikä se on. Mut oli mitä oli. Meillä on kaunis. Siinä se on. Huikan ääni ei kuulu TikTokia. Hyvä, mä olin laittanut itteni mutelle. Oliko sulla TikTok-live kanssa? Oli. Meikäläinen laittoi tästä näin. No niin. Meikäläinen on pikkasen. Multitasker. Laitetaan kiljut tonne alas. Haluatteko te kuulkaa? Mulla on fiilis, että meikäläisen alustoilla ihmiset tietää kuka mä oon, mutta nopeena. Meikäläinen on huikka koodaa Kallion Akateemisen Pano-yhdistyksen puheenjohtaja ja yksi perustajajäsenistä. Ja meikäläinen tosiaan harrastaa panemista ja koodaamista. Mitä muut? Ketä te ootte? Kiitos. Jatkanko minä? Jatkat sinä, Samuli. No minä jatkan tälle oikein luonnollisesti. Samuli, Kapäryyn varapuheenjohtaja, suojausvastaava ja toinen perustajajäsen. Mä en muista oliko Aaro myös, mutta yksi perustajajäsenistä. Ja mä en tiedä, pitäisikö meidän vähän avaa niinku Vappuradioa kanssa jotenkin, mutta ehkä me päästään siihen, kun esitellään nyt eka itsemme, niin mennään siitä vaikka seuraavaksi Aaron. Ja ei mä muuta sanottavaa tässä kohtaa. Hyvää iltapäivää kuuntelijat. Nimi on tosiaan Huttulan Aaro ja näin Samuli ainakin väitti, että yksi perustajajäsen. Mä muistan, kun Kap ry:tä perustettiin silloin herran vuonna, oliko se 2021. Ja mä marssin silloin baariin sisään, missä tää perustamiskokous oli jo tehty. Mä en ole varma, että onko Mä väitän, että Aaro kutsuttiin sinne, koska me tarvittiin perustajajäseniä. Koska YTJ:llä meillä tarvii olla vähintään niin kuin X määrä niitä jäseniä. Joten mä väitän, että Aaro otettiin tähän mukaan, koska meillä tarvitsi olla 4. Ja oliks muuten Aaro meidän niin kun alun perin rahastonhoitaja? Mä olin rahastonhoitaja, joo, mutta sitten me todettiin, että meillä ei ole mitään pankkia, mihin yhdistykseen rahoja laittaa. Joten... Siis mä jotenkin muistan, että me oli jotenkin silleen, että me ajateltiin että niin, että me tarvitaan rahastonhoitaja, koska se ilmeisesti piti olla. Jotenkin me ajateltiin, että kumpikaan meistä nyt ei voi olla se, kun meillä on niinkin tärkeät niin kun pestit kuin suojaus vastaava. Ja en muista Jonin alkuperäistä, mutta kuitenkin niin sen takia me pyydettiin Aaro silleen suoraan, niin kai se on perustajajäsen. Sovitaan ainakin niin. Kiitos ylennyksestä. Otetaan vastaan. Siis mä en rehellisesti muista, että mitkä mun tittelit on, joten mä joudun mennä kaivamaan tän Kappäryn Instagramin esiin. Ja täällä lukee, että minä olen kurkkujäsen ja edunvalvonta vastaava.
Alright. Kuulostaa oikealta. Joo. Onhan se tärkeää, siis- että meiltä löytyy kurkku vastaava kuitenkin. Niin, ja mietitään siitä niin, että Aarolla kuitenkin on virallista näyttöä tästä, että ihan joka kerta kun pitää mennä CVC laittamaan mitään, niin siihen pystyy heittämään tai kurkku vastaavaa. Et niin kuin silleen, että kokemusta löytyy. Kyllä. Sitten, viimeisin, mutta ei vähäisin, Joo, Veeti. Morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Veeti. Toimin Kappäryssä huoltovastaavana ja sekä meidän Paint Masterina. Luova johtaja. Luovana johtajana. Tosiaan tänäänkin That's the spirit. seuraamaan vähän Paint-taidetta, kun tehdään uutta haalarimerkkiä, ainakin tälle alustavasti, että Paintillä ne on syntynyt ja joo. Kappäryyseen mä vähän liityin sillä, että nää kolmikko muu tässä oli mun tutoreita ja sit ne vaan vähän niinku noukki mut kyytiin. Sori siitä. Saatte anteeksi. On tää ollut ihan hauskaa, että eipä nyt valitettavaa ainakaan vielä. Niin, sehän se on. Ja siis nyt on pakko, mehän ollaan tosi interaktiivinen radioshow. Ja niinku, mun on pakko nyt käsitellä ihan suoraan ennen kuin mennään tarkemmin tähän näin, että mitä meidän pitikään tarkemmin käydä lävitte, mutta ehkä se, että siis tänään ei ole vappu, mutta vappu ei ole vaan loppunut ikinä. Tänään on myös vappu. Ja kameroita ei ole kaikilla, koska meillä on rikkaita. Mutta niin, meillä oli jotain, että mistä meidän tarvii vähän tarkemmin kertoa. Mä en muista enää mikä se oli, kun mä oon tässä ihan niinku, mä oon ihan niinku menossa. Meillä lukee muistiinpanoissa, että mistä vappu syntyy. Niin, ja meillä oli kans, meillä oli siis aivan loistava idea tästä, että niinku, mulla ei ainakaan ole minkäänlaista muistikuvaa sitä, että mitä oli ennen vappua ja niinku, mitä vappu oli ennen. Ja Samuli halusi ehkä niinku tuoda esille sitä niin, että kuinka erilaista se oikeasti vappu on opiskelijatapahtumana ja silleen perheen kanssa tapahtumana ja sitten jos ei ole opiskelijana. Ja sitten meidän piti kertoa myöskin vähän tarkemmin siitä niin, että Kallion akateeminen panoyhdistys, mitä se on. Ja Kallion akateeminen panoyhdistys on ehkä sellainen niin kuin enemmän fiilis. Se on sellainen... Jep, saaken mun kone tippui. Ollaanko me mihinkään laitettu siis tätä, että me ollaan livessä? Niin. Ei siis tarvii laittaa, tää on pilotti, mutta mä nyt kysän. Me ollaan laitettu, mä laitoin kuule meidän sisäiseen Snapchat-ryhmään, mä laitoin itse asiassa omaa Discordiin, koska mä laitan sinne aina, kun mä oon livessä. Joo, mutta siis mihinkään kapäryyn. Niinku, ei, missä meidän Instagram, missä meidän Instagram vastaavat on? Missä meidän some-ihminen? Onks meillä jotain katsojia? Katsooko tätä joku? Kyllä, meillä on ihan niin kuin mistä mä näen sen? Siis huikka koodaa Twitchi tai sitten huikka koodaa TikTok. Juman kautta. Joo. 17. Paljon TikTokissa on? Ei mitään tietoa. Mä en hirveästi ikinä kiinnitä huomioon silleen TikTokkiin, koska ne on sellaista niinku vähän huonompaa kansaa. Ja silleen ne ei ansaitse tulla huomatuksi. Okei. Joo. No mutta, saas mä nyt kuitenkin vähän avata tätä meidän vappuradiota. Anna vaan. Joo, totta kai. No niin. Eli ilmeisesti meillä jotkut tätä katsoo, niin tervetuloa seuraamaan Kapäryyn vappuradiopilottia. Eli tää nyt on vähän tämmöstä testaamista. Me ollaan tosiaan kaikki oltu ainakin jossain kohtaa opiskelijoita. En muuta tiedä, onko kukaan enää meistä. Onko Aaro valmistunut? En oo valmistunut. Aaro ei ole valmistunut, mä oon dropoutti. Eli yksi opiskelija täällä kuitenkin on, mutta sillä että hyvin vahvasti kuitenkin ollaan eletty opiskelijaelämää ja oltu erinäköisissä järjestöissä kanssa järjestämässä erilaisia opiskelijajuttuja ja myös niin vappuun liittyen. Ja Vappuradio on tällainen niin aika monet erinäköiset opiskelijajärjestöt, ainejärjestöt, killat, sun muut
pitää vappuradioja, eli ihan vaan jotain live-lähetyksiä vapun aikaa ja jauhaa siellä jotain niitä näitä ja keksi ehkä jotain kivaa settiä sinne liveen, niin me nyt ajateltiin, että miksi me ei tehdä, kun täällä ainakaan meidän läheisissä opiskelijayhteisöissä, mun mielestä ihan hirveän monella ei ainakaan ole vappuradioa, tai en ole ainakaan ikinä kuullut, niin jumalauta, meillä on. Että ainakin nyt yksi järjestö täältä meidän lähiseudulta nyt sitten pitää tällaista. Mä en oo itse asiassa ikinä kuunnellut Vappuradioa. Mä en oo siis niinku... Mä oon kuullut Rakkauden Vappuradiosta. Mä oon kuullut Turun opiskelijoiden Vappuradiosta. Mä en oo ikin kuunnellut Vappuradioa. Mä joskus kuuntelin jonkun oululaisen killan Vappuradioa silleen useampana vappuna. Ja siitä tuli semmoinen fiilis, että olisipa kiva tehdä. Ja sitten kun Joni tätä ehdotti, niin totta kai me tehdään. Mutta tää nyt on lähinnä tällainen pilottijakso, eli vähän testaillaan, miten tällainen homma toimii. Ja kehitellään sitten siitä eteenpäin, mikäli ei mene ihan päin helvettiä, niin pidetään sitten toinen lähetys. Tämä aika hyvin kuvastaa Kaperyn toimintaa muutenkin, että me vaan päätetään yhtäkkiä repästä tämmönen vappuradio ilman mitään testaamisia ja päästään niin kuin mikkien gain-leveleitä säätelemään, että vähän sillain heittäytyen ja heittelemällä mennään, mutta sen parempi ja ainakin aidompi siitä sitten tulee. Niin, ja sitten muuten itse asiassa tulikin mieleen niistä. Mä tosiaan tuossa äsken mietin, että ollaanko me laitettu mihinkään meidän niin Kaperyn kanaviin tästä ei vissiin, eli mä nyt oletan, että varmaan aika moni, joka tätä katsoo, niin on jostain huikan omista jostain kanavista tänne. Meikäläinen on se, joka tuo ihmiset sisään, jotta me kaikki voimme kuunnella Kaperyn upeaa ilosanomaa siitä. Niin, kyllä, eli siitä nyt tuli mieleen, niin ehkä hirveän moni ei välttämättä tiedä, mikä on Kapery, niin voisiko ihan nopea semmoisen pienen avauksen tehdä? Kiitos. Tee se. Eli Kapery, Kallion akateeminen panoyhdistys, ja osaako joku ranskaksi? L'Association Prossicole Académique de Kallio. Eli ollaan tosiaan kaksikielinen tällainen epävirallinen opiskelijayhdistys, ja me ei siis ajata kenenkään etuja, ollaan silleen poikkitieteellinen, että kaikki kyllä tullaan ainakin vielä samasta koulusta, ketä nyt meidän jäseniä ja hallituksessa on, mutta ei olla siis mitenkään virallisesti mihinkään kouluun sidoksissa tai minkään toisen vaikka ainejärjestön kerho. Mutta tämä tosiaan meidän toiminta on vähän tällaista leikkaa ja liimaa tyyppistä, että alun perin kun perustettiin tämä, niin idea oli ehkä vähän enemmän jopa satirisoida erinäköisiä ainejärjestöjä ja opiskelijatoimintaa. Ja siitä sitten päätettiin, että perustetaan oma tämmöinen yhdistys ja voidaan sitten itse kanssa kehitellä kaikkea todella typerää, mitä tässä nyt vuosien aikana ollaan tehty. On ollut kaljamaili-tapahtumaa, velhotutkintoa, mitäs muuta. Yhdet sitsit me ollaan järkätty. Niin ne pikkujoulusit sitten ollaan oltu järkkäämässä noita Atkins ryn kanssa noita kieltolakisitsejä. Tiedättekö kuinka paljon parempi meikäläinen on niin kuin tässä multitaskaamisessa? Meikäläinen pisti justiinsa Kaperyn Instagram-storiin, että me ollaan livessä. Mä en vieläkään työskennellään muuta. No niin. Oikeuksia sitten kuin sulla. Mä en itse asiassa tiedä. Ja meillä on sellainen fiilis, että mä en oo varmaan edes antanut niitä. Mä oon joskus laittanut ne salasanat kaikille jakoon, mutta kukaan ei enää testa. Kukaan ei käytä sitä muu kuin minä, koska ne on mulla muistissa. Ei käytä mitä? Instagramia. Mä en tiedä, onko sulla kato oikeuksia. Kyllä se mulla saa puhelin. Hei, no niin. Sulla on sit kaikki mahdollisuudet tässä näin, joten ei mitään hätää. Mutta joo, tosiaan, meikäläinen tälleen vahvana PR-persoonana, niin voin sanoa, että Kapery on siis erittäin meikäläisen näköinen niin kuin yhdistys, että jos mua tunnette, niin aika samalla idealla on myöskin tätä huikkakoodaa-kanavaa luotu, että ei silleen taidolla, vaan enemmänkin tuurilla ja tekemisen meisingillä. Ja toi on hyvä pointti, että noi Instagramin ihan vaan tunteella. Noi Instagramin tunnukset olisi voinut laittaa Twitchin chattiin, niin sit kaikki saa ne.
kaikki saa ne sit siitä, ketkä tarvii. Mut joo, eiköhän me kuulkaa siirrytä aivan suoraan ensimmäiseen osioon, joka on siis mitä teillä oli vappu ennen opiskelijoita. Mä voin aloittaa tämän kauniin keskustelun ja mä saa väliin myöskin heittää jotain omaa, koska siis mun vappu, niin mä en edes miettinyt vappua ikinä. Mä kerran, koska siis tässä pitää tietää, että meikäläinenhän oli joskus urheilija. Mä kävin silleen niinku oikeesti urheilemassa. Meikäläinen ei oikein syttynyt tuosta alkoholin käytöstä. Ja mikä nuorena jää paitsi, niin sitä vanhana haluaa vielä enemmän. Mut siis käytännössä niinku meikäläinen oli aika vähän mukana näissä niinku ihan ala-aste, ala-asteella ei kai kukaan juo alkoholi. Yläaste niinku 9-luokka lukio, niin mä en käytännössä niinku ollut vappumeisingeissä mukana. Ja meillä ei kotona oikein vappua silleen harrastettu. Mutta tästä pitää lähteä liikkeelle, että meikäläinen yritti kerran vappua. Mä tein tähän näin, siis itse asiassa tämä sama kämppä, niin mä tein sellaisen niinku kaverivapun. Ja kaverivapu ideana oli se, että meillä olisi niinku vappuperinteitä, mutta tässä on sellainen huono juttu, että kukaan meistä ei ollut opiskelija, kukaan meistä ei oikein tiennyt mitä vappu on, ja vaan 2 oli lukiosta niinku kirjoittanut, tai niinku ylioppilastutkinnon saanut ihminen, joten mitä siitä tuli, oli se, että me vahingossa tehtiin tällaiset niinku rapujuhlat, koska ne meni silleen vähän ristiin, että munkki oli, sima oli, mutta sitten siellä oli jostain syystä rapui ja sitten keitettyjä perunoit ja sitten meillä oli jotain serpenttiini juttuja, mutta kun ne serpenttiinit oli siis just jotain rapujuhlilta ylijäänyttä, missä oli niitä ravun kuvia, niin sitten se oli hauskaa aina katsoa niitä niinku Google-fotos muistoja, että hetkinen vapun aikaa, mitä meikäläinen on tehnyt ja siellähän se on. Vapun rapujuhlat, mutta käytännössä lyhyt vastaus, pitkä vastaus lyhyen kysymykseen. Mulla ei ole ikinä ollut vappua ennen opiskelijoita. Vasta opiskelijaelämässä mut on otettu mukaan tällaiseen vapun ilosanomaan. Eli oliko se niinku pre-opiskelijavappu tämmöistä niinku suomen-ruotsalaisen larppaamista vai? Siis mun pre-opiskelijavappu oli sitä samaa, mitä mä niinku luulin tietäväni kaikesta niinku hakkeroinnista ja tietokoneesta. Et silleen niinku script-kidi-tyylillä yritetään vaan niinku esittää, että tiedetään kaikki ja silleen niinku lähdetään oikein tekemään sitä asiaa, mutta ei ikinä ollut oikeasti mitään tietoa, mitä se oli, niin se meni ihan vituiksi. Mut joo, käytännössä suomen-ruotsalaisen larppaamista. Kyllä mä oon niinku ollut tällainen blondi sinisilmäinen ihan syntymästä asti, että silleen. Aikamoista. Haluaako Veeti tai Aaro kertoa, että mitä heidän No mä voin ainakin vappu tähän on väliin. sisältänyt ennen opiskelijan Tähän väliin. mukaan tuloa elämään? Meillä on ollut perheessä semmonen pitkä, että perhetattujen kanssa ollaan käyty jossain vappulounalla. Mielestäni se oli joskus junnuna muistaa, mikä se ihmeen pieni saari tässä Helsingin vieressä on, jossa on se iso huvila. Ahvenanmaa. Mikä? Mitä se tuli kummallakin huupeluna? Joo, mustikkamaa. Joo, ei ollut mustikkamaa. No, mutta anyway, Vasaari. just se tyyli. Joo. Niin anyways, No, mut niin joku käytiin pieni. siellä jossain vappulounalla ja sit näki paljon näitä jotain perhetuttuja ja Mitä teillä oli siellä vappulounalla? Mitä Se oli kuuluu siis oikeeseen vappulounaaseen? mä oon ollut niin nirsa kyllä nuorena, että mä en niinku oikeesti munkkeja varmaan, mutta siis musta tuntuu, että se on ollut aina niitten eri ravintolat mun mielestä järjestää edelleen niinku perinteisesti vappulounasta, että niillä on menussa sitä sun tätä siellä. Okei, mitä niinku... Nyt mä en saanut vieläkään vastausta. Tää siis mä oon binge-watchannut diiliä, ja siinä aina sanotaan, että hei, nyt sä et vastannut mun kysymykseen. Mä kysyin, että meniks vittu. Mitä siinä oli siinä vappulounalla? Sitten on pitkä aika, en mä enää muista. Okei. Varmaan oikeesti riippunut tosi paljon, mutta silleen, no jos muuten vaikka tälleen, että ei ole ihan lounalle saakka päässyt, niin sitten ollaan varmaan syöty jotain nakkeja ja lihapullia ja perunasalaattia ja jotain. Kuulostaa, nyt kun sanoin ääneen, niin kuulostaa vähän joltain uuden vuoden safkan. Eikö porukka uuden vuoden safkat tolleen? No, anyways. Ja sitten joskus lukioiässä on löytänyt tän alkoholin maailman ja
lähtenyt kavereitten kanssa vallottamaan kaivopuistoja ja sen jälkeen ei ole ehkä ihan seuraavana aamuna selvinnyt enää tonne vappulounaalle, kun ensin luvannut, että joo, totta kai en tuu vappulounaalle teidän kanssa. Että... Mikä päivä on? On ollut niinku silloin sitten. Eikö se ole 34, kun kaikki teinit on aina ryyppäämässä sit vappupäivä? Eli onko se niinku päivä ennen sitä niinku Joo. sitä vappupäivää? Milloin se kaivari on niinku Helsingissä se Joo. teinien? Niin, mutta... Ei vaan siis niinku kun päivä ennen vappua tai itse vappupäivää, niin on se milloin kaikki teinit on. Niin vappuaatto. Niin. Juuri näin. Niin silloinhan ne on kaikki jossain kaivarissa tai jollain tähtärillä. Tähtäri? Tähtitorninmäellä. Just siellä. Onko se edes Tähtitorninmäki? En minä tiedä. On se Tähtitorninmäki. Okei. No mut kuitenkin. Varmaan tollaista, sen verran mitä mä muistan, että vappuräkää, vappulounas ja sit käyttänyt niitä kertakäyttö hiusvärejä. Siis on varmaan loppujen lopuksi on ihan oksennuksen väriset hiukset. Tosta mä oon niin kateellinen, koska meikäläinenhän ei ikinä saanut ylipäätään. Tiedätkö mitä tehdään tänään vappuna? Niin, mut kun mä en ikinä saanut, siis mutsilta ja isukilta, äiteltä ja isukilta en saanut ikinä lupaa, että hei, että voitaisko niinku laittaa vaikka vappuväriä. Ja mä olin niin kateellinen kaikille, ketkä pysty laittamaan sitä vappuväriä omiin hiuksissa. Eihän se jää mihinkään ja se maksaa jonkun 4 €, niin sillä ei ole mitään väliä. Mutta mulle sanottiin, että ei, että niinku, et saat sitten värjätä hiukset, kun oot aikuinen. Ja tässä pitää tietää se, että siis... Niin, just se. Ja kun siis oikeesti, mulla ei ollut mitenkään tiukat porukat. Tai siis, niinku mun vanhemmat oli oikeesti aika silleen niinku ok monen asian kanssa, mutta jostain syystä se hiusten värjäys, niin kuin mulla, niin siitä vedettiin raja. Et niinku, se ei vaan ole ok. No, pitäisikö meidän järjestää tänä vuonna Jonille semmonen niinku lasten vappu, että katsotaan, Helsingissä nyt varmaan on joku vapputori, viedään Joni sinne, ostetaan Jonille se ilmapallo totta kai. Joni saa kaikkien vuosien jälkeen ansainnut sen. Käydään hakemaan Alepasta vähän niitä paukkuhiusvärejä ja pistetään just sellainen tukka, kun sä oot aina unelmoinut. Sitten mennään äijien kanssa hakemaan vähän metrilakua. Ja jos oikein hulluiksi heitetään, itse menee ostaa vielä tippaleipä, jumalauta. Oi jumpe. Mutta mä sain kyllä kaasupalloi niinku lapsena silleen aika lailla joka vappu. Niin ja siis Dr. Awfuli, kiitos tästä tilauksesta. Sä tuet meidän lähetystä tällä. Vitut mitään tuet, mutta kuitenkin kiitos silti. Mutta joo, niinku, mä oikeasti sain kyllä kaasupalloi, mutta ei ikinä silleen niinku... Tiedätkö se oli se, että kun sä oot kinunnut 3 viikkoa siellä Prisman siinä aulassa, että äiti, saanko mä tuolla pallo tuolta? Sitä äiti on silleen, että joo, ihan sama, ei jaksa enää kuunnella. Mut joo, toi kuulostaa kyllä ihan hito hyvältä, koska mä tunnen, että mä olen menettänyt paljon. Mulla on 2 asiaa, mitä mä oon niinku menettänyt. Se, että ois niinku oikea tollanen lasten vappu. Ja sitten toisekseen se, että mä oisin ollut jossain yliopistossa niinku oikeasti fiksussa opiskelemassa enkä vaan ryyppäämässä. Eli hetkinen, toivotko niinku sitä opiskelua? Joo, tietysti mä oon huomannut tällaisen niinku tosi jännän korrelaation, että silleen ne asiat, mitä on opiskellut, tai ne asiat, mitä opiskelee, niin niitä silleen osaa, ja niitä voi hyödyntää silleen niinku työelämässä. Mä en tiedä, ootteko te sen huomannut sellaista? En mä, kun mä oon työtä. Anteeksi, ei pitäis nauraa. Kauhea. Saa linkkaa työpaikkaa, jos löytyy. Joo. Veetikoodaa. Veetikoodaa. Pitäisikö mun viedä huikkakoodaa striimiä ja sit vaan perustaa veetikoodaa? Siitä vaan, siis... Sitten siellä aloitetaan Hello Worldista, kun kaikki taidot ihan ruosteessa. Ei, mut mä voin sanoa, että mä joskus katoin ensimmäistä mun striimiä, mikä oli arkistoituna Twitchiin, ja se oli siis HTML, JavaScript, CSS, jostain niinku suoraa digitaaliset oppitunnilta, mikä se on edes se suuntautuminen.
Mutta joka tapauksessa niinku sellaista säätää, että mä mietin vaan, että niinku, miksi kukaan on edes kattonut tätä. Mut joo. Päästäänkö Aaron vappuun? Aaron vappuun, nyt Aaron päästään sinne. lapsuuden vappuun. Ennen opiskelijaa. Hirveästi kiinnostaa. Että... Mä oon tässä miettinyt, että millainen se lapsuuden vappu oikein oli. Siis munhan mutsi on Itä-Suomesta, mistä vappu on sillain isommassa näkökulmassa sitä työväenluokan juhlaa, mutta loppujen lopuksi niin se oli lapsena just sitä, että vähän paukkuserpenttiiniä. Ja sit muistatteko te sen spreijattavan aineen, mitä tuli semmosessa... Vappuräkä. Vappuräkä. Mikä on vappuräkä? Sitä lensi niinku ympäri maata ja sitten niinku seuraavana päivänä vappuaatosta kaikkialla niinku naapurustossa oli sitä vappuräkää. Se oli semmoista niinku limoa, mikä jäi vaatteisiin kiinni. Siis... Se oli semmoista samanlaista, jos muistat, oli semmosia Spider-Man-seitti niinku sellaisia paukkupulloja. Mitään niin se oli niinku sellaista, mut tosi kuin Spider-Manilla, niin se ei ollut niinku valkoista. Tai kun voisi olla myös valkoista, mutta... Okei, mä googletin vappuräkä, niin täältä tulee ensimmäinen vasotorminen nuha, sit tulee vesinuha, ja sit tulee mistä nuha johtuu. Tää ei nyt auta mua. Kun tulee se Kotkan meripäivien kuva. Siis jos sitä etsii yli vappuspray. Okei. Tai, koska tätähän ei enää myydä Suomessa mun mielestä. Ei. Vappuserpentti, niin onko se kielletty? Serpenttiinispray löytyy Partikingiltä. Joo. Ok. Mutta siis toihan niinku tuottaa pelkkää roskaa ja se on aivan perseestä siivota. Okei. Ajatelkaa nyt lapsia ihan oikeasti. Think about the children! Eikö kukaan mieti lapsia? Ei. Siitähän oli kans uutisartikkeli, että meidän sukupolvi ei enää halua lapsia, kun kaikki on somessa. Mitä? Miettikää. Siis ne lapset vai niinku ihmiset? Ketkä on somessa? Ne, ketkä tekee niitä lapsia. Okei. Mut siis mun vappu ei kyllä liity lastentekoon, valitettavasti. Mutta sit teini-ikäisenä ja ennen omaa opintouraa, niin vappu meni vaan, tietääkö se sillä vähän ohi. Sitten se on, että oliko se jo tyyppisesti. Ja ihmisille, ketkä miettii, miltä vappuräkä näyttää, niin mä laitoin sen nyt screenille hetkeksi aikaa rullailemaan, joten se on vappuräkä. Miettikää, että tosta lähtee semmoista hämähäkin seittiä, niin kuin Spider-Manin seittiä. Se on niinku se, ja värillistä. Se on se, millä sprayattiin. Ja sit vanhemmat oli aina ihan kauhuissa, jos sitä oli tarttunut vaatteisiin, koska sitä oli aivan persestä pestä pois. Mutta tosta päästäänkin sitten siihen opiskelijavappuun, ja meikäläisen ensimmäinen opiskelijavappuhan meni siinä, että mä dokasin sen 2 viikkoa putkeen. Joka päivä eikö sulla ollut kaikki diplomit? On. No niin. Mulla on ollut kaikki diplomit, ja diplomithan siis tarkoittaa tuolla meidän ammattikorkeassa, niin siellä jaettiin diplomi, jos osallistui jokaiseen vapputapahtumaan, mitä järjestettiin. Ja näitä tapahtumia järjestettiin 2 viikkoa putkeen. Siis se oli aivan upeata aikaa, mutta samalla niin kuin elämäni kauhein darra sen jälkeen, niin aivan kauhean morkkis, että missä tulikaan oltu ja mitä tulikaan tehtyä. Mutta aina sen jälkeen mä oon nyt tullut siihen lopputulokseen, että mä haluan loppuelämäkseni sen perinteen, että mä haluan olla kaivopuistossa silloin vappupäivänä, 1.5. Siis siinä on mun mielestä jotain niin spesiaalia nähdä se valtava iloinen ihmismassa siellä, ketkä on kaikki tosi iloisella tuulella, nauttii skumppaa, muita virvokkeita, ruokaa. Ja siis se tuntuu aina niinku ihan semmoiselta kesän alulta, aivan niinku, että koko maailma hymyilee. Siis mulle niinku vapusta on tullut semmoinen ehkä yksi vuoden tärkeimmistä päivistä. Sen pohjalta, että miten iloisena ihmiset näkee. Se on kyllä kaunista. Se on vähän sellainen kesän soft lounge. Niin, ja varsinkin jos sulla on hyvä sää. Niin kun Jep. se, että sä
pystyt oikeesti, tai siis se on ensimmäinen päivä, kun sä meet sinne ja sä oot siellä niinku silleen istuskelemassa ulkona. Se lopettaa sen, ainakin itselle se lopettaa sen talven, istutaan koneella illat kauden ja avaa sen niin kuin mennään ulos istumaan iltaa kauden. Joo, Ai samaa mieltä. Mut Samuli, sanoiko se jo, mitä sä oot tehnyt ennen opiskelijavappua? Mä en oo kuule vielä kertaa. Hei, kuule, mä pidän tälleen ohjurina meidät ajan tasalla, niin Samuli sanoo, mitä sä oot. No niin, eli siis vappuhan on niinku, siis niinku Aaro tuossa vähän tiisasi, niin sehän on niinku työväenjuhla. Ainakin mulle se on ainakin ollut ennen opiskeluaikaa niitä. Semmonen niinku käsitys mulla on siitä olla. Siis mä oon niinku tuolta Tampereelta päin kotosi. Juu, sano vaan. Mitäs siellä tapahtuu? Mä vähän. Kangasalta, Tampereen vierestä. Ja no Tamperehan nyt on tällainen Suomen kommunistinen pääkaupunki melkein, että siellä ainakin nuo kaikki työväenjuhlajutut, niin ne on kovas haipis. Niin meikäläisellä on ihan lapsesta asti ollut niinku kyllä iso juttu se, että sit kun on vappu, niin sit mennään sinne vapputorille ja törssätään kaikki viikkorahat niihin vappupalloihin, jotka vielä ehkä siihen aikaan oli vielä sellaisissa hinnoissa, että niitä oikeasti pystyy ostamaan. Jos olette katsoneet nyt jossain Prismassa, että paljon maksaa joku semmonen kusina. Mitähän niitä on joku, varmaan jotain Skipidi Toilet-teema sielläkin löytyy, joku semmonen vappupallo, niin saa joku 30 kappana. Että, Siis 30 tässä taloudessa. Näin helvetin, tässä taloudessa. Mä oon elänyt hyvän lapsuuden, että vielä oli varaa vappupalloihin. Kuulostaa muuten niin helvetin vassarilta näillä puheenvuoroilla kuin voi, mutta annetaan se olla tässä puheenvuorossa, kun puhutaan tamperelaisesta vappuperinteestä. Mutta tosi kuin mitä täällä Helsingissä niin on kaivari, niin Tampereella oli Koskenranta. Ja se oli myös sellainen, että niinku vappuaattona siellä oli meininkiä ja vappupäivänä siellä meininkiä. Jos vappupäivänä kaikki teekkarit kastettiin ja oltiin niitä katsomassa ja jos oli jotain tuttuja siellä, niin oltiin myös silleen supportaamassa heitä. Miten ne teekkarit kastettiin? Ne laitetaan sellaisella nosturilla semmoiseen häkkiin tai joku sellainen, ei nyt häkki, mutta semmoinen joku asia, missä ne sitten siellä nosturilla ja ne sitten dipataan sinne niinku koskeen. Vähän niin kuin semmoinen Shark Tankki, tiedätkö, että millä laitetaan hoiden sekaan jengiin. No joo, mutta se ei kuitenkaan ollut semmoinen lukittu ja turvallisuussyistä. Mutta kuitenkin teekkarikaste, niin se oli aina niinku vappupäivänä, mitä me oltiin katsomassa. Mä en ole ihan varma, miten Helsingissä päin menee niinku nämä perinteet. Mutta niinku, aina lapsena mä en edes mitenkään niinku ajatellut, että se on mikään niinku opiskelijoiden juttu. Että mulle se oli aina niinku semmoinen työväen juhla. Et kyllä se oli jotenkin aina parasta, että silloin aina sai syödä helvetistä kaikkea munkkeja ja tippaleipiä ja oltiin silloin niin kuin lapsena, ei niin kuin teininä vaan lapsinakin, pyörittiin sillä kaupungilla ja käytiin just ostaa metrilakuja ja niitä palloja ja vappuspreitä ja hiusväriä ja kaikkea tollaista. Jostain sitten vuosia kun meni eteenpäin, niin ehkä vähän enemmän alkoi sitten viettää aikaa siellä Koskenrannassa vappuaattona nimenomaan. Ja kyllä siinä ehkä tuli vähän samanlaiset. Mitä te teitte siellä Koskenrannassa? Siis mä tiedän niinku silleen, että kaivopuistossa tiedäksä vaan istut piknikillä ja tälleen näin, mutta silleen nyt kuulostaa, että puhutaan jostain silleen teineistä. Teineistä joo. No siellä juhlittiin, sanotaan nyt näin. Okei. Ja se oli jännä, että kun silloin vappuaattona mun mielestä siellä ei näkynyt yhtään edes mitään haalareita, että sit se oli just semmoinen kunnon teini-fiesta, mitä nyt varmaan joo kyllä täälläkin Koskenranta on niin vappuaattona. Niin, mut onks ketään käytännössä? Mitä me edes tehtiin viime aattona? Me istuttiin koffipuistossa. Niin. No yleensä, kun ne tein. Niin. Niin, kun eihän kukaan niinku sillä opiskelija tyyli Koskenrannassa, kun Kaivarissa, kun se on just se teinien mesta, että silloinhan se on ihan täynnä poliisia aina. Niin ja just se, että sä... katos kiukku tuli tähän. Mut niin siis just se, että sä kuitenkin niinku...
mun mielestä se vaan menee niinku näestiksi siinä vaiheessa, kun siellä bileet loppuu 21.30, kun poliisit ajaa kaikki pois. Ja sit sä luet Ilta-Sanomista silleen, että siellä on ollut 400 000 ihmistä, jotka poliisi on puhalluttanut ja kaikkea muuta. Mutta niinku... Niin, ja sit sä olit ihan leijana, että sä olit siellä. Joo. Mä itse asiassa kävin, nyt kun alettiin puhua tosta, että poliisit tulee, niin mä kävin 2021. No anyway, siis jonain vappuna, niin mä kävin vappuaattona, koska mun lukiokaveri kysyi multa, että tuunko mä Kaivariin. Ja siis silloin mä olin just aloittanut koulu, eli 21 vai 20. 20. Oliko se sun kaveri, joka oli lukiossa? Ei vaan lukiokaveri. Joo, siis... niin siis lukioaikainen kaveri, joka on siis samanikäinen kuin minä, oli silloin samanikäinen, on edelleen samanikäinen, on sen niin kuin, on minun kanssa samaa syntymävuotta, olen hänet tutustunut lukiossa, ei ole lukiolainen silloin, kun tämä tapahtui. Okei, mutta anyway. Ihan hyvä tarkennus. Yes. Se soittaa mulle ja on silleen, että tuu Kaivariin, ja mä olin kuullut paljon Kaivarin niinku vapusta, koska eka opiskelija just silleen, niinku, tiedäksä, korona oli just hitannut. Oliko? Joo. Sovitaan. Korona oli just hitannut, ja sit mä olin kuullut paljon niinku silleen Kaivarin vapusta, niin sit mä menen silleen ihan innoissani Kaivariin vappuaattona, ja sit mä katon silleen niin, että hitto, että on opiskelijat vähän nuorentunut, koska siellä oli. Ja sieltä, siis me oltiin joskus 8:30 aikaa, ja me lähdettiin 8:30 sen takia, koska poliisit tuli häätää kaikki pois. Ja sit me mennään just siihen tähtärille, ja sit sinnekin tulee poliisit. Mä vaan mietin, että mitä tää niinku vappu on. Mä oon just juonut sen 0,5 litran bissen ja nauttinut tästä mun olostani. Että niinku mä en ymmärrä, mitä tässä on kivaa, kun poliisit vaan niinku heittää meidät pois kaikkialta. Ja sit siis mä en tyyliin vastannut kenellekään viesteihin tai mitään muuta. Mutta sit seuraavana päivänä joku sanoo mulle, että hei, et lähdekö Kaivariin? Mä olin silleen, joo, ei kannata lähteä Kaivariin, ihan paskamesta, että niinku, en suosittele kenellekään. Sitten mä kuitenkin menin ja sitten siellä oli oikein, niinku se oli se the thing. Niin tästä mä sain sen kalliin opetuksen, että minä päivänä sinne Kaivariin mennään. Joo, kyllä se on vähän eri meininki niinku vappuna ja päivänä. Joo, ja siis se niinku häröilyn määrä siellä niinku vappuaattona, niin se oli jotenkin jotain ihan hirvetä absurdia. Ja niinku ihan absurdia, kuinka paljon jengi siellä tyyliin oksens puskiin tai jotain muuta. En mä silleen näe sitä samaa juttua niinku Kaivaris vappupäivänä. Tai niinku tähän mä laitoin just meidän taustalle tällaisen vappupäivä Kaivari-kuvan. Niin niinku, kaikki on kuitenkin iloisia. Kaikki näyttää siltä, että niinku menee ihan fine. Laitetaan toi vappukaivarikuva ja hetkeksi aikaa päälle. Niin tähän, jos niinku katsotaan tota kuvaa, niin se näyttää kivalta. Niinku tässä kaikilla on kivaa, ketään ei oksentele puskiin ja niinku siellä, hetkinen, kenes teltta tuolla on? Mähän kattelin samaa. Joo. Ei oo se, mitä sä ajattelet, että se on. Ei meidän ainejärjestön. Se on R-logo katossa. Joo, sitä mäkin kattelin hetken aikaa, että nyt näytti tutulta, mutta ei ollut. Mutta anyway, mun palatakseni tähän niinku aiheeseen vielä, lapsuuden vappu, niin tässä on se, että mä oon, niinku tästä tää nyt ehkä vähän sivuraiteille menee, mutta mä kanssa oon yrittänyt larpata vappuihmistä joskus, ja mä larppasin sillä, että mä teen munkkeja. Ja tiedättekö te, mä tein ne munkit silleen niin, että mä tein sen munkkitaikinan, niinku, vähän niinku pullataikinaa, sit mä keitin sen niinku ihan peruskattilassa sitä öljyä, missä sä paistat ne munkit. Mä paistan munkit, kaikki ihan fine. Sitten mä olin silleen, oho, onpa kello paljon, pitää mennä treeneihin. Ja mä katsoin, että hei, mulla on tätä niinku kiehuvaa öljyä tässä. Ja sit mä menen niinku, että okei, no mä viilennän tätä. Menen kattilan kanssa, avaan sen hanan, laitan siihen kiehuvaan öljyyn sitä vettä. Ja siis mä en ole ehkä elämäni aikana ikinä pelästynyt niin paljon, kuin se räjähdys, mitä siitä tulee, kun sä laitat kylmää vettä kuumaan öljyyn. Vittu.
vanhempien himassa, mä olin siis yksin silloin kotona, ikä oli ehkä joku 11-10. Ja siis se määrä sitä öljyä kaikkialla. Mulla oli ihan niinku, mulla oli silleen tai huppari päällä, et onneksi. Mut siis mulla oli palovammoja koko mun rinta täynnä. Ja siis se keittiö oli ihan täynnä sitä sellaista öljyä, mikä oli niinku, se haisi ihan hirveältä, koska se oli silleen vähän palanutta munkkia sisältävää öljyä, joka sit niinku ei oo no rypsiöljy, en mä tykkää muutenkaan se hajusta, mutta se oli vähän sellainen, että ehkä mä oon saanut tällaiset vapputraumat, ja sen takia mä en oo ikinä silleen vanhempien kanssa viettänyt vappua. Tämä on niin kyllä aivan absoluuttista hullumiestoimintaa. Niin, mutta en mä tiennyt, että tolleen tapahtuu. Mutta nyt mä tiedän. Niinku oppia ikä kaikki. Et oo sen jälkeen tehnyt. En oo lähtenyt kokeilemaan. Meinasin yhten päivän, että vois, mutta en mä sit kehannut. Okei. Mutta joka tapauksessa mä halusin keskustella, että miksi, tai siis chatissakin on tullut ihan hitosti viestejä siitä, että ei vappua vielä. Niin mä haluaisin keskustella, että miksi vappu on niin pitkä. Tai siis mikä idea siinä on? Okei. Onneksi meillä on asiantuntija Aaro täällä. Mä nyt luotan suhun kaiken tämän tietotaidon ja fakta perustuen Aaron chatteihin. Mut niinku, miettikää sitä, että kauan Lappeenrannassa on vappu Lutilla? Kuukausi, niin. Alkaako se tänään? Se on alkanut tänään. Eka päivää. Niitten vappu alkaa tänään. Miksi se on niin pitkä? Vappu on vieläkin, koska sehän ei ikinä lopu. On niin kuin vastaus, mitä tuli chatissa. Mutta niin kuin, tää on ihan oikeasti lapsenmielistä. Tai siis sellaista niinku, mikä se on sellainen niinku loppumaton tiedonjano. Niin tätä on mulla nyt, koska mä en oo ikinä ymmärtänyt sitä. Mä tykkään siitä, mutta mä en oo ikinä ymmärtänyt. Aaro, haaste on heitetty. Miksi se on pitkä? Miksi ei lopu? Mä googletin nopeasti vaan, että Suomen pisin vappu. Ja täällä on tosiaan, että Suomen pisin vappu on täällä taas. Vappu starttaa vapun avauksella 1.4. ja kestää mahtavat 32 päivää. Ja mä oletan vaan sen takia, koska Lappeenrantalaiset on hulluja. Kyllähän siitä jotain saa, että hei, mitä pidempään juhlitaan vappua, niin sen hauskempaa ja sen enemmän erikoisia tapahtumia siihen saa. Näin mä ainakin ajattelen opiskelijavapun menevän. Mutta siitä mä en tiedä, että kuka hullu on lähtenyt päättämään, että vietetään kuukausi niin kuin opiskelijatapahtumia ja vappua. Sehän on niin kuin melkein itsemurhaajalle, että sä on oikeasti vahva alkoholisti. Että sä vedät joka tapahtumassa niin kuin aivan täysin. Niin, ja siis Eihän tarvitse jokaa. Niin, tässähän pitää tietää, että kaiken voi suorittaa myös alkoholittomana tumulla meteen värillä tunteisiin se, että sä teet jonkun niinku tollanen poliittinen linjaus, että kaikki tapahtumat pitää sisältää sen. Voi suorittaa myös alkoholittomana. Siis kai sen nyt vittu voi suorittaa alkoholittomana, joo, fine, mutta minkä takia se pitää tunkea sellaista niinku... Joo, mutta takaisin aiheeseen. Onks meillä ketään luttilaista tai niinku lappeenrantalaista chatissa, joka voisi kertoa meille aiheesta, minkä tuun takia te pidätte tollasta niinku kuukauden settiä? Mun spekulaatio on se, että se on lähtenyt nokittelusta. Tai siitä, tää ei ole siis mitenkään faktaa, tää on vaan mun omaa mielipidettä. Et se on lähtenyt siitä, että siellä on joku yliopisto, joka on ollut silleen, hei, että vappu alkaa viikko ennen vappua ja sitten vedetään hirveä ränni ja mennään näillä. Ja sitten joku on ollut silleen, 12 päivää ja sitten siitä on mennyt 14 päivää ja sitten jengi on vaan niinku, että se on vaan mennyt siitä eteenpäin. Että se on vaan alkanut nokittelemaan ja sitten me ollaan kohta niin 3 kuukaudessa, sitten vappu ei ikin lopu. Musta tuntuu, että nyt on Suomen pisin vappu niin kunniamaininnan Lappeenrantaan jo saanut ja kukaan ei halua lähteä sitä viemään. Mutta mä oon varmaan sunkaan Joni samoilla linjoilla, että on alkanut semmoisesta nokittelusta, okei, että noilla on 3 päivän vappu. No
Piru, tehdään me 7 päivän vappu. Kestää viikon, toiset on 2 viikkoa. Lappeenranta lyö pöytään ja sanoo, että kuukausi. Mä kysyin ChatGPT. Lappeenrannassa ei ole muuta tekemistä, sanoo ehkä oletettavasti Lappeenrantalainen. Siis se voi pitää paikkaansa. Mä lähdin vähän katselemaan, että millaisia tapahtumia täällä on. Ja tänään on alkanut akateemisella päiväbileillä tää vappu. Sitten täältä löytyy CS-turnausta, munabingoa, notskipannareita, reivejä, sunnuntai-leffaa, raketilla vappuun, haalaribileitä, metsäsitsejä, ekskursiosimulaattoria, jättitwisteriä, pihapeliä, viininmaistelua, munajahtia, karaokeiltamaa, SM-kyykkää, lavatanssia, aamupalasitseä, logojen maalausta, kaupunkisotaa, penkkarisitsejä, villimiehen vipellystä, radiositsejä, videopelikonsertti, Krokotiili Genan syntymäpäivät, laulutriathlon ja laulutentti, saunayö, viinijooga, kurkipatsaiden lakitus, vappupiknik ja pahoinvointitoimikunta. Siis pahoinvointitoimikunta, toi kuulostaa aika hyvältä, mutta täällä lukeekin vaan, että siivousta ja sauna. Ja ruokaa. Ei vittu siivousta, saunaa ja ruokaa. Kuulostaa erittäin omaperäiseltä ja hyvin käytetyltä ajalta. Mä kysyin ChatGPTiltä. Mä laitoin ChatGPTille, että minkä takia Lappeenrannan vappu kestää näin pitkään. Mä laitoin esille katsojille tämän vastauksen, mutta mä voin lukea sen, koska Lappeenrannassa kaikki tehdään isommin ja rennommin. Ja sit tollanen random itkuun nauru emoji. Lappeenrannan opiskelijavappu on legendaarinen juuri siksi, että se ei ole pelkkä päivä tai viikonloppu, se on kokonainen kuukausi täynnä tapahtumia, aproja, sitsailua ja kaikenlaista juhlahumua. LUT-yliopisto ja Saimaan ammattikorkeakouluopiskelijat ovat tunnettuja siitä, että he ovat kaiken irti keväästä eikä vappua voi mahduttaa yhteen päivään. Niinpä Lappeenrannassa vappu alkaa jo huhtikuun alussa ja huipentuu vasta viralliseen vappupäivään ja vielä sen jälkeenkin jatketaan. Eli lyhyesti, koska 1 päivä ei riitä. Tuo, että oli tyhmä vastaus. Meikäläinen lopettaa ChatGPT-subscriptionin tähän. Mutta kyllä tästä ainakin kun kuuntelin noita tapahtumia, niin sillä enemmän tulee fiilis vaan sillä, että kaikki muut on vitun laiskoja. Tän niinku, tossa oli niinku kaikkea oikeasti sillä erilaista. Ja niinku, että oli niinku leffailtaa ja reivejä ja sun muuta tollasta. Niinku oikeasti erilaisia. Joo, ja siis yhtenä päivänä voi olla niinku 4 tapahtumaa jopa. Et se on vähän, mä veikkaan, että kaikki yhdistykset järjestää siellä päällekkäin kuka milloinkin ja sit vaan mennään ja tehdään. Niin, mutta no joo, toisaalta kyllä Lappeenranta, niin sehän on vaan niinku, siellä ei ole mitään muuta kuin niinku opiskelijoita. Tai silleen, että niinku, siellä on siis lappeenrantalaiset ja sit siellä on vähän niinku semmoinen erillinen mikrokosmos, jossa on niinku ne opiskelijat ja siellä ei ole niille opiskelijoille mitään muuta kuin niinku se opiskelijaskene, niin sen takia se on niinku tollaista, että siellä oikeasti niinku tehdään asioita. Esimerkiksi täällä on tämmöinen kuin Salen tyhjennys. Skinnarilan akateeminen raittiusseura tekee kohdennetun talkoovoimaisen iskun Skinnarilan Saleen. Mä veikkaan, että ne aikoo ostaa sen kaupan tyhjäksi alkoholista. Eikö toi vähän sama kuin eikö tuo Otaniemessä Alkon tyhjennys? Joo, ihan uutisissa asti. No siis, onko sitä nyt enää vuosiin tehty, mutta ainakin joskus on. No ei, kun se alkoi lopettaa. Niin. Kaikki hyvä loppuu. No, ikävä juttu. Joo, siis mä haluaisin tehdä tollasen jonkun tyyliin pikkusalen tyhjennyksen. Paitsi vappu ei lopu. Mut niin siis mä haluaisin tehdä salen tyhjennyksen. Ja mä mietin sitä silloin, kun mä asuin Kalliossa, että niin kun siinä on se Hakaniemen, onko se Hakaniemen Alepa? No anyway. Mut siis se pieni, koska siellä oli siis 2 hyllyn väliä alkoholia, 1 oluille ja 1 lonkeroille, niin se olisi ihan hito helppo tyhjentää. Mut mä en missään vaiheessa keksinyt sitä ideaa, mikä se idea siinä on. Et mitä niinku... Siis mä tiedän, että se on hauska tapahtuma, mutta sit kun sä alat miettimään sitä logistiikkaa, että sä osallistut tällaisen tapahtumaan, sä ostat sen 3 sixpackia lonkeroa, ja sit sä mietit vaan, että niinku... Mitä vittua mä teen näillä? Mä menen Tokoirantaan juomaan ne. Tai vien ne kotiin.
Mutta se on vähän silleen niinku, mä en What's osta the tätä. point? Niin, mä en osta Niin, tätä tossa on kyllä tapahtumakonseptia. Ihan hyvä tapahtuma-idea, mutta valitettavasti mun nyt on pakko sanoa, että mä en lähde tuohon. Joo, siis... Ehkä vähän enemmän pitäisi olla katoa ihmisiä tekemistä. No ei, mutta kai se on ihan hauskaa, jos jossain just niinku sillä paikassa X on oikeasti ja helvetisti opiskelijoita. Ja sit hauska juttu kerran vuodessa käydä tyhjentää joku alkoholihylly, niin onhan se nyt. Aaltolaisille Ihastuttu siihen juttu. kuuluu jonotusviihdykkeet, soittokunnat YMS. Siis, okei. Mä oon vähän kateellinen aaltolaisille. Ja nyt mulle tulee siis jatkopuheenvuoro tähän näin. Meikäläinen oli Aallon noissa todistuksenjakotilaisuudessa tuossa yksi päivä. Ja olin siellä siis vieraana, en itse saanut todistusta, vaikka kovasti haluaisin. Mutta siis niiden todistuksenjakotilaisuuskin oli silleen niinku viihdyttävä. Siellä oli soittokuntaa, siellä oli kivoja puheita. Siis niinku se todistustenjakotilaisuus oikeasti, siinä oli sellainen tapahtumafiilis. Ja sit vaikka se oli virallinen, vaikka sulla oli hienot puvut päällä, mut sellainen niinku... No siis minähän en käynyt edes todistustenjakotilaisuudessa, koska se on todistus käteen kättely ja hei hei. Ja nykyään se on vaan QR-koodi käteen kättely ja hei hei. Mut niinku, mä oon kateellinen kaikelle niinku yliopistoelämälle siitä, että niillä on jonkunlaista sellaista kulttuuria ja elämää siellä. Myös todistuksenjakotilaisuudessa. Hei, saimme nyt hienon ruusun tuossa jouluna, kun olin siellä tilaisuudessa, mutta se oli... Mutta siis aika... millainen niinku meidän koulun niinku valmistujaisjuhla oikeasti oli? Siis aivan turha. Siis täällä oli legit... Sinne mentiin paikan päälle, sit siinä oli tyyli joku pieni rehtorin puhe, sitten jonkun alumnin puhe, sitten tyyli Helkan puheenjohtajan puhe. Sen jälkeen sinne kutsuttiin porukkaa eteen silleen vuorotelle. Kaikki tyyli silleen, että kukaan ei ollut edes omalla nimellään siellä, vaan niinku sanottiin vaikka kaikki tietojen käsittelijät, radenomit, niiden nimet sanottiin aakkosjärjestyksessä. Sitten sä kävelet siihen, kättelet jotain, saat ruusua, kävelet toisesta päästä ulos. Sitten sä katsot sähköpostiin. Voit lataa todistuksesi täältä. Nice! Ja sitten siellä annettiin tyyli stipendit vielä sen jälkeen porukalla. Ja sitten siellä oli tämmönen tarjoilu, jossa oli tyylin kahvia, sit jotain marjaskumppaa, se on alkoholintonta, tyyli 1 piparkakku ja 2 konvehtia tai jotain. Siellä on ollut opettajahuoneesta jäänyt joulusta ylitte jotain piparkakkuja. Pikkujoulusta jäänyt ylitte piparkakkuja. Ne on silleen, no laitetaan nää sinne valmistumistilaisuuteen. No kuulostaa niinku ihan siis hautajaiselta. Ainut mitä siitä puuttuu on se, että joo. Että jos sä saat skannaa tän QR-koodin, niin sä löydät vainajahaudan. No mut, joo, me ollaan siirrytty nyt kauniiseen vaiheeseen meidän radioshowssa nimeltään Katsojakunnan kysymykset. Ja me luvattiin, tai mä lupasin, mä en itse asiassa sanonut tätä ääneen, mä lupasin, että me kannetaan katsojille noin 2 minuuttia aikaa laittaa kaikki mahdolliset kysymykset aiheeseen liittyen ja liittymättömät tuonne Twitch ja TikTokin chatteihin, ja sitten parhaamme mukaan valitaan niistä 2-3 hyvää ja vastataan niihin sitten tässä lähetyksen aikana vielä. Ja mä pohjustan tässä sen verran, että että Twitchin chatin ihmiset, niin te ette voi kysyä mitään liittyen kansilaatikkoon tai saunaan, mutta kaikki muu on on the table. Sillä välin, hyvät herrat, mitä te meinasitte tehdä vappuna? Aika tyhjää.
Puhutaanko me nyt tälleen koko vapusta? Niin. Niin, mä meinasin koko vapusta, koska vappuhan vähän niinku mä alkaa ajattelin, joteen lutti. Mä ajattelin, että sä teet jotain striimausjuttuja ja kysyt joltain chatilta. Mitä niinku me meinataan tehdä vappuna? Niin, hyvä. Okei. Herra, siis kyllä. Mä ajattelin olla kyllä varmaan töissä aika pitkälti. Että... Itse asiassa nyt katon, että onkohan mulla tullut vielä niinku vapun työvuoroja miten. Mutta ehkä silleen, kyllä näitä opiskelijavappujakin on ollut tässä niinku aika paljon, tai aika monta alla. Ehkä niistä sitten jossain seuraavassa vappuradio-lähetyksessä. En mä nyt ihan koko vappua töissä, mutta mun tavoite on se, että mä oon vappupäivänä Kaivarissa ainakin jonkin aikaa, luultavasti täysin selvinpäin. Meinaan, mulla alkaa uudet duunit sitten siitä seuraavana päivänä. Ai niin joo, totta. Ihan hirveästi ei viitti niinku No en mä tiedä siis... sellaista överiä dokaamista. Itse asiassa kertomatta henkilöä, mutta ehkä nykyisessä, ehkä edellisessä, ehkä jossain muussa firmassa oleva kollegani, niin hän aloitti nykyiset työnsä vappupäivänä. Ja sanoi, että oli hauskaa, oli kivaa. Ja Siis vappupäivänä? kyllä. Ei vappupäivän jälkeen, ei kun vappupäivän jälkeen, niin, niin sitä seuraavana. Joo, totta. Ei vappupäivänä, vaan sitä seuraavana päivänä, joten niin kuin silleen. Joten kuulemma hän ei suosittele asiaa. Joo, ei kyllä mä oon ihan tarpeeksi monet semmoiset vappuputket tässä kyllä elämäni aikana vetänyt, että mulle kelpaa se, että mä voin laittaa sitten putket. No tiedätkö sä niin kuin, että sä dokaat monta päivää putkeen? No. Joo. Mut kyllä mulle riittää se, että mä pääsen Kaivariin, mä laitan ylppärilakin päähän ja syön yhden munkin ja moikkaan kavereita ja sit mä lähden kotiin nukkumaan. Jos siellä on sauna, niin saunassa totta kai käyn ja sitten sieltä laiturilta uimaan, kunnes poliisi sieltä tulee sanoa, että täällä ei saa uida. Sanoiko ne viimeksi? On. Joo. No kun siinä se laituri, kato, kun siinä menee niitä bootteja, jotka kuskaa jengeit yli Otaniemeen tai johonkin siitä, en mä tiedä, mutta siinä menee koko ajan niitä laivoja, niin me käytiin niinku siitä, se laituri, mikä siellä Kaiverissa on, niin siitä me käytiin niinku uimassa, niin sitten sieltä tuli semmoisella veneellä poliisi sieltä sanomaan, että älkää uiko. Okei. Mä en tiedä, mitä mä voin muuta sanoa, kun että kuulostaa kyllä tosi pahalta. Siis joo, olen sanonut ihan hirveä kriminaalia toimintaa. Mennään eteenpäin. Mulla ei ole muuta sanottavaa mun tulevasta vapusta ainakaan tässä kohtaa. Okei, mä voin sanoa, että meikäläinen aiko kyllä käydä niinku vappupäivänä kans Kaivarissa ja sit mä ajoin liittyä Kapärryyn piknikille 25. päivä Koffinpuistoon. Aika smoothi tommonen tapahtumadroppi. Joo, Kyllähän mä nyt sinne tulen totta kai. Mitäs siellä piknikillä voi tehdä? Siis, mä oota hetki kun mä painan tosta. Niin siis, en mä tiedä, jotain mulla oli mielessä, mitä, siis ihan tässä mun saksikäsien päällä on, että mitä hittoa siinä pystyy tehdä. No ainakin syömään, me ei tarjota ruokaa, sit juomaan, me ei tarjota juomaa, ja sit suorittamaan erilaisia asioita. Joo. Joo, no sitä oikeastaan, mutta se oli niinku tällainen sneaky tapahtuman droppi. Kuulostaa hyvältä. Mut se on oikeastaan meikäläisen koko juttu, niin Veeti, ole hyvä. No, mä mietin tälleen, että nyt kun ei oo aikaisemmin vappudiplomia suorittanut, niin pitäisikö tänä vuonna, mutta en nyt ehkä ihan oikeesti, mutta kyllä se ainakin jonkun verran tapahtumissa saisi käydä pyörähtää. Ja sit, no tietenkin tänne piknikille ja sit varmaan vappuaattona jossain koffipuistossa taas ja
sit vappupäivänä tietenkin kaivariin. Ja itsellä ei ole töitä todennäköisesti seuraavana päivänä, joten voisipa juoda muutaman ollusen ölppösen enemmän kuin Samuli. Aha. Mahdollisesti maistaa vaikka jotain kiljuakin. Mä olin tai just kysymässä, että mites toi kilju. tämmöstä puolia. Mut mun on pakko sanoa, että mä oon maistanut tota kiljua nyt niinku silleen ehkä desin. Ehkä about desin. Ja toi on niinku oikeesti hyvää. Se on sellainen niinku, mä en sano, että se on hyvää kiljuksi, vaan se on sellainen, että se on jopa hyvää niinku ihan vaan juotavaksi. Niin kuin, että mä voisin juoda sitä, kun mä menen johonkin. Ja tää ei oo nyt se vadelmakilju. Se vadelmakilju oli aika pahaa. Mut niinku aivan järjetön. Mitä appelsiinikilju? Siis mä meinasin ananaskilju. Mulla olisi kerran appelsiinikilju. Jep, niin tehtiin. Ja se maistui hyvältä. Mut se oli kyllä sellaista niinku ripuli-inducing. Se oli aika crunchy. Ei mut... Mä muuten nyt vasta ekaa kertaa tässä niin tämän lähetyksen aikana tajusin, miten mä saan täältä tämän chatin auki. Ja mä olen aivan ihmeissäni, että ihmiset laittaa viestiä listisesti kaupallistettu. Pöyristyttävää. Joo, tosiaan. Ei muuta. Okei. Mitä Saara? Mitä sä meinaat tehdä vappuna? Aaro otti just melkein koko huhtikuun lomaa töistä. Mä nyt vähän mietin, että miten paljon mä osallistun. No, ensi viikolla mulla on 4 päivänä menoa putkeen tapahtumaan. Ja sit sitä seuraavalla viikolla mulla saattaa olla 2 tai 3 päivänä. Ja siis lomanhan mä otin, että mä saan tehtyä mun viimeiset kurssit koulussa loppuun, että mä valmistuisin. Mutta nyt alkaa näyttää vähän semmoiselta ryyppyreissulta koko kuukausi. Ja eikö sulla ollut vaan oppari tekemättä? Joo, ja ruotsin kurssi. No ne obviously. Se ei ole sama. Älä kysy tyhmiä, totta kai se on. Se on se todellinen final boss, niin kuin mikä. On. Ja sitten ihan vappuaatto joissain merkeissä, silloinkin on yksi tapahtuma järjestämässä ja tekemässä. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä menisin kaivopuistoon jo joskus 8 aikaa aamulla vappupäivä. Sitten se on ihan rauhassa, ei mitään kiirettä. Madman. Ei mut, me ollaan kuitenkin Samulin kanssa ajettu Alepa-fillareilla kaivopuistoon joskus kello, en edes tiedä mitä vittu 4. Olin mukana. Ei kun niin Veettikin oli kyllä siinä. Siis mä oon niin suolainen tästä koko hommasta, että kun on ollut noissa jossain silleen vastuuhommissa, on pitänyt mennä sinne joskus niin kuin 4-5 aikaan varaamaan hyvä paikka, ja se on joka ikinen vuosi siinä samalla paikalla, mun mielestä paikka on ihan paska. Anteeksi, että mä nyt tuomitsen. Mutta ei siellä ole ketään siihen aikaan. Se on ihan se on ihan kiva mennä sinne, mutta ei siinä ole mitään todellista syytä, että miksi nyt pitää mennä. Joo, ja vittu mä nauroin sitä, kun kyseinen henkilö, kenestä varmasti puhutaan, niin oli silleen, joo, että nyt on pakko mennä sitten niin kuin 4, että 6, 7, 8, ne ei riitä, koska se on ihan täynnä telttoja. Tiedätkö sä et voi laittaa telttaa mihinkään, kun se on niin täynnä. Vittu, me oltiin hainnut. Ja sit se on koko kaivari ihan tyhjä, ja sitten mennään sinne, sitten me otetaan, no niin, tää on nyt se paikka, mitä me tultiin varaamaan, ja se paikka on ihan paska. Niin. Anteeksi, tuli vähän patoutumia, mutta oli pakko ränttää asiasta. Ja kun se paikka, missä se on joka kerta ollut, niin se on silleen niinku vielä kiusallisesti vähän niinku ihmisten edessä, mutta sitten se on aina kuitenkin väärään suuntaan. Niinku siinä paikassa ei ole mikään hyvää. Mutta toivottavasti se nyt parantuu tänä vuonna ja ehkä... Joo, ja kyllä se siis parina seuraavana vuonna niin on kiinnittänyt huomiota, että vähän parempi paikka, mutta se yksi tietty vuosi, kun mä menin sinne aamulla, ja sitten se joku, jolla oli päätösvalta, niin päätti, että tässä on hyvä. Ja se oli ihan se koko kaivari, ja se oli ihan paska paikka. Jep. Siis mä muistan, mä saavuin sinne
kaivarin vähän teidän jälkeen, jos kello oli hieman yli 4 aamulla, mun piti mennä varaa omaa telttapaikkaa. Mä raahasin vaan vilttiin messissä, sit mä menin ruohikolle makaa siihen viltin päälle, koitan nukkuu. Lokit rääkyy taustalla, krää. Eihän siinä saa enää mitään unta. Mä kyllä väitän, että mä nukuin ihan siellä. hyvin. Mä en kyllä tiedä, että oliko ne valassäännöt, mitä me alettiin kuuntelemaan, mutta... Joo. No te varmaan nukutte ihan tyytyväisin siellä teltan sisällä. Mä voin keskellä nurmikkoa viltin päällä. Niin, mutta... Ihan yksin. Niin, mutta tiedäksä, mä itse asiassa mulla on kuva edelleen jossain Snapin muistoissa, missä mulla on kuva siitä, niinku, siellä on yksinäinen sellainen spugelt näyttävä äijä puiston penkin vieressä nukkumassa viltin päällä. Ja sit mulla on samalta päivältä 3 tuntia myöhemmin video siitä, niinku, jengi on nukkumassa sellaisessa niinku toriteltassa sisällä ja sit ne herätetään sillä muumien. Herätys! Nyt on aika nousta! Herätys! Hirveetä. Mä kyllä sain nukuttua silloin just sen tyyliin 1,5 tuntia ja elämä oli hyvää. Ja mulla oli oikeasti tosi hyvä fiilis sen koko vapun, että meikäläinen on ihan ines. Joo, ja olihan se nyt ihan kiva, että jos siellä jotain tulevia järjestöihmisiä on, niin sinne vaan sitten aamulla. Niin, siellä tai saattaa aamuista varaamaan paikkaa, vaikka se paikka vähän paska on. Niin, ja siinä on saattaa olla sellaisia masokistisia puolia kanssa tässä koko hommassa, että niinku, eihän sitä kukaan silleen järjissään tee. Mutta kysymys vielä ennen kuin mennään katsomaan kysymyksiin. Mikä on Kapärryyn, mikä on se vuosi, kun Kapärryllä on oma teltta Kaivorissa? Tai joku happening? Happeningi. Meillä on ollut happeningi Kaivorissa. Se booli vai? Niin, no joo. Booli. Se meillä on ollut mielestäni joka vuosi. Hienoa kuvaa siitä vähän piirteli, mutta sitten mä toisin, että mä en osaa ja sitten mä ajattelin, että mä vaan jätän kaljakäden tohon näkyviin. About tällainen se kuva oli meistä, kun tehtiin se. Toi on kyllä hieno kuva. Parikymmentä... Paljon me tehtiin sitä, 20 litraa. Niin, no se oli 40 litran pönikkä, niin oli se kyllä enemmän kuin puolella. 20-30 varmaan sitten. Niin, joku. Kyllä mä sanoin, että aika lähellä. Joo, aika lähellä. Hyvin meni kaupaksi. Niin meni kaupaksi. Mä en muista yhtään, että minkä vitun takia me alettiin myymään sitä puolia, mutta niinku hyvä idea se oli. Mun mielestä me juotiin sitä aika joku yli puolet. Selkeä me tajuttiin, että me ollaan käytetty siihen varmaan joku 120 rahaa. Joo. Ja sit me ollaan silleen... Tähän niinku hyvä känni on tullut, mutta jos me vähän kuitenkin saatais rahaa backiin ja sit varmaan tienattiin se kokonaan. Niin ja sit käytiin siellä jengille tarjoamassa siitä saatana hanasta, mikä siinä tynnyrissä oli, että haluatko ostaa boolia 1 lasi eurolla. Jumalauta, että oli hyvää bisnestä. Oho. Mut ehkä Kapärry hommaa teltaan sit kun meillä on jotain uusia nuoria tyyppejä tekemässä niin mä olin just sanomassa. Tilillä, niin et sit kun me ollaan nuori menestyvän yhdistys, niin sit me voidaan tehdä se. Mut sitten siirrytään viimeiseen aiheeseen, joka on katsojien kysymykset. Oota, mulla on täällä soundboardi. Noin, nyt sieltä tuli soundboardista musiikki. Mä tiedän, että kukaan Discordissa ei kuullut sitä, ja se oli tosi hiljaisella, mutta silleen niinku olkaa hyvä. Mulla ei mitään hajua, mitä se kuuluu. Joo. Ja Sampo sanoi, että pitää aloittaa rekry sellaisia varten. Se on aivan oikein, ja harmaat kollarit jalkaan, niin saa helposti teltan ylös. Mutta ensimmäinen kysymys on Jumalionilta, mun rakkalta moderaattorilta. Ja Jumalioni kysyy tälleen näin, että mielipide, kun hieno kommunistinen juhla on kapitalistisesti kaupallistettu. Mulla ei ole asiaa mitään muuta mielipidettä kuin se, että mä väitän, että
vappu ei ole niin pahasti kapitalistisoitu kuin vaikka ystävänpäivä tai joulu tai joku muu, niin mä en juon... mä en tiedä, miksi mä menin juomiseen, mutta ainut raha, mitä mä käytän vapuaikana on siihen juomiseen ja julkisen lippuihin, joten I'm out of the question. Tää on provo-kysymys ja en kommentoi enempää. Kyllä mä ehdottomasti odotan ja toivon, että seuraavissa eduskuntavaaleissa mä annan ääneni sille, joka niin kun, rohkeasti ottaa tämän asian esille ja lailla päätetään joku hintakatto niiden vappupallojen niin kun, mun mielestä aivan pöyristyttävälle hinnan nousulle. Siis tää on niinku ihan selkeä tällainen niinku late kapitalismi niinku, ehkä niistä isoimmista ongelmista mun mielestä, että ehkä tää ei vielä ole kauhean paha, mutta kyllä musta tuntuu, että jos tää sama meno jatkuu, niin pari vuotta niin me eletään semmosessa cyberpunk-dystopia vapussa. Siis vappupallo maksaa 114 € seuraavana, niin kuin parin vuoden Siis, aikana. Ihan naurettavaa. Niin. Voisitteko ajatella lapsia? Niin oikeasti. Tai niinku ylipäätään niinku voisitteko ajatella? Jaa, sit mennään eteenpäin. Oliks Veetel tai Aarolla mitään keskusteltavaa vapun kapitalistisoimisesta? Sama ranskaksi. Eipä niin oikein muuta. Kiitos. Kiitos. Vappuhan ei ikinä sinänsä ollut kommunistinen juhla, vaikka se on ollut työläisten juhlapäivä. Ja siis se työläisten juhlapäivähän on tullut siitä, että lähdettiin 1800-luvulla vaatimaan työläisille parempia olosuhteita. Niin kuin lyhyempiä työpäiviä ja ne, missä sitten eri tapahtumien kuluttua, mä en nyt muista mitä ne oli, niin siitä tuli niin kuin tämmönen työväen päivä sitten lopulta. Ja sitten sitä kautta se on vaan muotoutunut, että myös porvaristo ja kaikki muutkin on ottanut siitä perinteitä itselleen, että vappuhan on ollut myös semmoinen kesän alun juhla, niin kuin tommosissa muinaisuskonnoissa, missä sitten on poltettu kokkoja, mistä Suomeen on sitten muotoutunut esimerkiksi juhannuskokko, niin kuin näistä perinteistä. Joo, Jumalioni antoi siimaa jo, että sanoi, että se on sosialistinen juhla, ei kommunistinen. Kiitos. Noniin. Ei tarvitse lähteä. Tähän meidän Vappuradioon sen Tuomas Peltomäen kommentin, kun se on siinä jossain TV-ohjelmassa, jossa äänestetään joku aina ulos ja sitten siinä on joku Merja-kilpailija ja äänestää Merjan pois ja sitten se juontaja kysyy, että no miksi Merja, ja Tuomas Peltomäki on sillä, no kun Merja on tollainen kommunisti. Ai mä muistan tän, Joo. Mut sitä on juhlittu Suomessa vaan suomalaisen työn päivänä. Ja sitten kaikki työssä käyvät ovat sitä juhlistaneet asemastaan riippumatta. Siis kyllä niinku, ehkä mä tuon sellaisen toisen näkökannan siihen niin, että ehkä meidän pitäisi vaan kieltää köyhiltä tää juhla. Jos, ja seuraavaan kysymykseen, sieltä oli huudeltu kanssa, että itse asiassa ainut kysymys sen lisäksi on, että onko täällä syöty silliä reilusti. Ja mä en tiedä millä tavalla mä otan tämän kysymyksen. Ja... Mä söin silliä aamulla. Siis jumalauta. Mä herään, mä katson, että mulla ei toimi puhelimessa mikään netti. Työpäivä alkamassa. Avaan työläppärin, avaan oman koneen. Ei mitään nettiä. Mä et, ei helvetti, mikä lasku mulla on jäänyt maksamatta. Miksi mulla ei netti toimi? Mitä paskaa? Ja sitten löytyy, että Telialla on ongelmia. Mä oon nyt jumalauta. Se oli kyllä vähän semmonen kevyt trolli tuolta Telialta. Siis, tiedätkö, kun mäkin ensimmäinen asia, mitä mä mietin, oli se, että jäiköhän mulla lasku maksamatta vähän liian pitkä. Ja siis niinku, mulle ei yleensä jää niinku laskut maksamatta, mutta ensimmäinen asia, mitä mäkin mietin, oli silleen, voi paska, oho, joo, taisin mokata. Nyt on paskat housussa. Jep. Voi vittu. Jep.
Ja sama juttu kuin meikäläiseen. Siis nyt mä taas ajan ihan eri raiteilla, mutta ei se mitään. Siis meikäläisen auton laturi ei toimi. Tällainen niinku, vittu mikä first world problemi huudellaan, että joo, että sähköauton laturi ei ehkä lähtenyt sit lataamaan ykkösellä. Ja mä meinasin, että se on niinku tyyli niinku ensimmäinen asia oli, että mä avaan mun verkkopankin, menen katsomaan, että olenko mä maksanut sen niinku, sähköautolataustolpan maksun. Ja sit mä vasta alan miettimään, että mistäköhän tää johtuu, että onkohan siellä sulake palanut, tai onks täällä niinku vikavirtasuojainko. Ja se oli sit vikavirtasuojain, se oli vaan lävähtänyt sieltä. Että eka asia, mitä mäkin mietin, oli se, että onkohan lasku maksettu. Traumaja nuoruudesta, siis nuoresta aikuisuudesta. Mutta joo, mä en muista edes miksi mä lähdin tälle tangentille. Sillit! Mitäs onks herrat sen silli? Mä en oo kyllä sillin ystävä. No, niin, mulla on pakko sanoa kyllä samaa. Että mä Silli ja uudet perunat. Oh. Best that we can have. Ei oo mitään parempaa. Silli on just semmonen kusinen säilytysruoka, mitä on ihan semmonen mikä pyhä meillä on, niin faija ostaa aina kaikkea hienoja erilaisia sillejä. Hienoja erilaisia sillejä. No en mä tiedä. Ja sitten ne purkit avataan ja niistä syödään yhdet sillit silleen pakosta. Sitten ne märäntyy seuraavat puoli vuotta meidän jääkaapissa. Oi, mä oikeasti Se syön on mun sillejä. kokemukset silleistä. Kuulostaa hyvältä. Mut kuten sillit, niin myös meidän aika on täällä mädäntynyt. Ja meidän ensimmäinen pilottijakso Kallion Akateemisen Pano-yhdistyksen Vappuradiosta näyttää lähenevän loppuaan, joten haluan kiittää kaikille ihmisille siellä Twitchin puolella, TikTokin puolella sekä jokaiselle henkilölle, joka Kapäryyn hallituksesta on tänne Discordiin asti jaksanut tulla ja osallistua tähän keskusteluun. Ja jäsenistölle. Kiitos suuresta tuesta tuolla Twitchin puolella. Me emme unohda. Ai että. Siis aivan uskomaton pilotti. Ja sit päästään tämän jälkeen pitää oikein semmonen ihan uskomaton live-spektaakkelilähetys. Mutta omasta sekä Kapäryyn hallituksen puolesta oikein hyvää huhtikuun alkua, kaunista ilmaa, kaunista päivää sekä oikein hyvää vapun odotusta. Se on kuulkaa bon appetit. Hyvää vappua. Hyvää vappua. Hei hei. Noin, sitten on livet päätetty. No niin. No, mitäs meni? Meni yllättävän hyvin. Jumalauta, juttu kyllä riitti. Ei ollut siitä kiinni. Se oli oikein hyvä